Sammer kokeil silloin huomaa häinen äiti kerran. Okei, Britke Constructor tänään tarkastelussa. Ihan täys rip-off. Joskus 2000-luvun alussa julkaistusta tai varmaan 90-luvun puolella Britke Builder, Britke Constructor. Britke Builder, huomaatko yhtenäisyyden? Paitsi että toinen on ilman, että toinen yrittää saada itse Steam Greenlightin, että ne saa rahastettua toisten ideoilla. Ehkä onhan se, jos ei itse osaa keksi peli-ideoita, niin voi vaan rip-off tehdä ja niinku joku vitu Angry Birds sun muut. Sitten tienaa miljoonien toisten peleillä. Että en suosittele, älä osta, älä äänestä Steamissa. Tapaa kaikki.